ottamaan maata haltuun. Maanantaina tarvittiin lukea roomalaiskirjeestä. Hallitsemaan Kristuksessa. Hallitsemaan. Hän on antanut meille vanhurskauden lahjan, armon yltäkylläisyyden, jotta me voidaan hallita ja vallita. Sä et ole mikään sätkynukke, jota joku muu tökkii ja heittelee sivulta toiselle. Vaan Herra on kutsunut sut tätä aikaa varten, suuria asioita varten, elämään hengessä, ottamaan askeleita, menemään eteenpäin, rukoilemaan. Jos olit aamulähetyksessä mukana, mä jaoin sulle Johanneksen evankeliumista Raamatun paikkaa, missä Jeesus puhui siitä, että kun me anotaan, pyydetään jotain isältä hänen nimessään, niin me se saadaan. Ja vielä te ette ole mitään pyytänyt, mutta pyytäkää, anokaa, niin te saatte. Eli kun sinä anot, kun minä anon, niin sinä saat ja minä saan. Ja siinä meidän ilo tulee täydelliseksi. Amen. Et kysymys ei ole siitä vaan, että haastellaan jotain puolihuolimattomia rukouksia, mitä äiti opetti 90-luvulla. Ja sitten ajatellaan, että nyt on tämä päivän uskollinen harjoitus tehty. Vaan oikeasti se tuo meidän taivaalliselle isälle kunniaa, kun me pyydetään ja me saadaan ja eletään todeksi sitä. Ja sitten meidän ilo tulee myös täydelliseksi. Joskus musta tuntuu siltä, että pitäisi Raamatulla läiskiä jotakuta kasvoille ja kysyä siltä, että mitä sä haluat? No en minä mitään tarvitse. Tämä rukouksen aika voi olla semmoinen, että semmoinen aito halajaminen nousee sun sisältä. Joku, ei tässä nyt väliä, kun mitäs tässä, kunhan nyt vaan pärjää. Siinä on aika suomalainen lause. Kunhan tässä vaan pärjää. Se puhuu siitä, että me ollaan, ei ymmärretä sitä oikeasti, että mitä ensinnäkin Herra on meidän edestä tehnyt, kuinka suuren arvon hän näki meissä, kun hän maksoi meistä hinnan, ja kuinka suuri on se Jumalan voima, mikä meissä vaikuttaa, niin että me voidaan pyytää mitä tahansa, ja me se saadaan, ja sä vaan sanot, että kunhan tässä pärjätään. Jos se on sun tunnustus, niin sen sä saat. Just ja just pärjäilet, kunnes astut ajasta ikuisuuteen. Monet suomalaiset uskovat, just ja just vaan pärjäilee siihen asti, kunnes astuu ajasta ikuisuuteen. Mutta tiedätkö, tämä ei ole semmoinen seurakunta, missä sä voit vaan istua ja pärjäillä. Kerta kaikkiaan. Me halutaan nähdä, että sä et menet paljon pidemmälle, kuin vaan pärjäilet. Tämä on semmoinen paikka, missä sua haastetaan menemään eteenpäin. Jokainen on jossakin kohdassa menossa, mutta kiitos Herralle, sä oot ottamassa askeleita eteenpäin. Halleluja. Nyt rupesi jollakin ilme muuttui muutamalla jotain. Tuntui vähän siltä, että on vähän jähmeä ilta joltakin osin, mutta ei se mitään haittaa. Kyllä se siitä avautuu. Mutta ajattele, Jumalalla on taivaalliset suunnitelmat, taivaallinen tehtävä, valtavia asioita ja sitten monet uskovat on kiinni niin kuin jonkinlaisessa verkossa. Oletko joskus juuttunut jonkinlaiseen verkkoon kiinni? Olet tullut kalastamassa ja yritit siivota sitä verkkoa ja juutut siihen kiinni. Tai jonkinlaiseen toisenlaiseen verkkoon, kun olit leikkimässä jossain pienempänä. Monet on kiinni vaikka minkälaisissa verkoissa, niin ettei pääse niistä eteenpäin. Mutta tiedätkö, tämä ilta ja tämä rukouksen aika on suunniteltu sillä lailla, että joutuu verkot väistymään ja esteet väistymään, ansat väistymään, ja sä voit astua siihen. Kerta kaikkiaan. Ja yksi ongelma, mikä meillä Suomessa erityisesti on, on se, että me ollaan tehty -20 asteesta normi. Eli se tavallinen päivä on silloin, milloin melkein kaikki menee pieleen. Ja sitten jos on semmoinen normaali päivä, niin se on sitten niin kuin, että tosi hyvä päivä oli tämä. Ja sitten ehkä kerran vuodessa on sellainen hyvä päivä, joka menee niin kuin plussan puolelle.
Mutta sitä, mitä mä yritän sulle tässä rauhallisella äänellä tänä iltana välittää, on se, että Herra haluaa viedä sut sinne reilusti plussan puolelle joka päivä. Sillä lailla, että sun standardi voi olla kertakaikkinen voitto. Kato, siitä syystä monet suomalaiset ajattelee, onko se tarpeen tämmöinen rukouksen aika? Mullahan menee ihan ok. Mutta ne ei ymmärrä, että ne on siirtänyt sen standardin sinne 30 asteen pakkaspuolelle. Tämä on ihan tavallinen päivä, mulla menee ihan hyvin. Mutta tiedätkö, meidät tullaan yhtenä päivänä tuomitsemaan siitä, että mitä me tehtiin sillä, mitä meille on uskottu. Jos olet joskus lukenut sen vertauksen niistä talenteista ja niistä henkilöistä, joille Jeesus antoi talentteja, niin se voi tuntua aika karulta. Yksi kaveri pelkäsi niin paljon, että se piilotti sen talentin. Ja Herra ei häntä selkään taputtanut siitä. Miksi et sä moninkertaistanut tätä talenttia? Sä olisit voinut jättää sen tonne rahanvaihtajille, niin siitä olisit yhdestä olisi tullut kaksi. Ja olisit ainakin tehnyt sille jotain, mutta hän kaivoi sen sinne maan alle. Tiedätkö, että meillä pitää olla ymmärrys siitä, että meillä on aidosti, oikeasti taivaallisia tehtäviä suunnitelmia, mitä Herra on meille varannut. Yksilöllisiä. Ja tiedätkö, yhtenä päivänä me seistaan kuningasten kuninkaan edessä. Ja sitten me tullaan näyttämään hänelle, että mitä me tehtiin niillä talenteilla, mitä meillä oli uskottu. Amen. Ja kun sä näet sen asian näin, niin tiedätkö, sellainen kipinä syttyy sun sydämessä, että hei, mulla onkin muutama asia elämässä, mistä pitää päästä eroon. Ja 2-3 asiaa, mitä mun pitää saada. Ymmärrätkö? Halleluja. Ja siitä syystähän me ollaan myös täällä. Nämä on vähän poikkeuksellisia päiviä sinällään, koska tämä on meidän rukouksen aika. Ja jos sä oot paastolla myös, niin silloin sä oot jättänyt syömättä ja oot huomioimatta sun nälkää hengellisestä syystä, koska sä kaipaat Jumalaa enemmän kuin sä kaipaat seuraavaa ruokailua. Ja se hengellinen nälkä alkaa kasvaa. Raamattu puhuu Filippiläiskirjeessä siitä, että on ihmisiä, joiden vatsa on heidän jumalansa. Ja tiedätkö, kun me voitetaan se lihallinen veto meidän elämästä, niin että me voidaan aidosti koko sydämisesti seurata Herraa, niin jotain tapahtuu. Mutta tiedätkö, me tehdään se Pyhässä Hengessä. Amen. Me voidaan omissa voimissa toteuttaa Jumalan suunnitelmia, vaan me tarvitaan häntä. Onko täällä yhtään sellaista ihmistä tänä iltana, jolla vielä olisi lisää tilaa ottaa vastaan lisää Pyhää Henkeä? Halleluja. Kiitos Jeesus. Sulle sun silmät vielä ja kohta kädet taivasta kohti. Kiitos Herra, täytät jokaisen. Kiitos Herra, että ei yhtään tilannetta tässä huoneessa edustettuna, mihin Herra, sulla ei olisi vastausta. Kiitos Herra. Kiitos Herra, että me saadaan tänään jälleen täyttyä. Me saadaan tänään jälleen, Herra, seurata sun suunnitelmia. Astua, Herra, sun taivaallisiin suunnitelmiin. Nähdä niin kuin sinä näet, Herra. Ja elää, Herra, niin kuin sä haluat meidän elämän. Herra, me rakastetaan sinua, me omistetaan koko meidän elämä, kaikki meidän elämän alueet, Herra, sinulle. Kiitos, Herra, tästäkin porukasta tänä iltana nostat valtavia Jumalan miehiä, Jumalan naisia, Herra, sun tehtävää suunnitelmaa varten näinä viimeisinä päivinä.
Amen. Kuinka moni oli eilen mukana? No niin. Yli puolet. Mahtavaa. Tervetuloa tänään. Mä pyydän mun rakasta vaimoani jakamaan muutaman sanan. Halleluja. Halleluja. Mä kuuntelin tänään eilästä amerikkalaista uskon saarnaajaa. Ja rupesin odottaa tulkkausta, mutta ei sitä tulekaan tänä illalla. Olen niin tottunut tulkkauksen kanssa. Mä kuuntelin tänään erästä amerikkalaista uskon saarnaajaa. Ja hän sanoi näin, että minkä takia. Ensinnäkin hän puhui siitä, että miten maailman talousfoorumi oli kieltänyt kirkoilta kielillä puhumisen. En mä tiedä, minkä takia ne on tämmöinen agenda niin kuin kirkkoja kohtaan, mutta oli esittänyt, että mikä heillä olisi, mikä olisi niin kuin hyvä, että miten seurakunnat toimisi. Niin yksi niistä asioista oli kielillä puhuminen. Ja sitten hän sanoi, että, ja tosiaan mehän ollaan täällä siis rukouksessa, ja Jeesus sanoi rukouksen aika, nämä 3 viikkoa. Ja Jeesus sanoi, että totisten ruko tulee aika, puhuen uudesta liitosta, missä totiset rukoilijat, totiset palvelijat, Jumalan palvelijat, palvoja on sama juuri sana suomeksi. Niin se todellinen Jumalan palvelus niin on uudessa liitossa hengessä ja totuudessa. Eli me ollaan uudesti syntyneitä ihmisiä, meissä on pyhä henki ja Jumala on tehnyt meidän hengen eläväksi. Meillä on uusi luomus meidän sisällä, uusi henki. Se, mitä me olemme henki. Ja rukouksen kautta me ollaan hengellisessä yhteydessä Jumalaan. Henki meissä rukoilee sanomattomin huokauksin. Shabalabalabalabala. Anna rukoilla vaan shabalabalabalabala. Me ei hävetä kielillä puhumista. Henki meissä rukoilee vain, Raamatun mukaan, vaan henki tietää, mitä Jumalassa on, koska Jumala on henki. Eli meillä on annettu tämä hengen yhteys Jumalan kanssa. Ja me myös ymmärrämme, niin kuin sanotte, uskon kautta, että kaikki, mikä on näkyväisessä, on syntynyt näkymättömästä ensin. Eli hengessä ne kaikki taistelut hengellisissä voitetaan ensin. Ja meillä on valtava voima, kun me rukoillaan. Halleluja. Joten voit, jos sä rukoilet kielillä, niin sä voit rukoilla. Älä istu hiljaa ja katso, kuka täällä jotain tekee edessä. Vaan ole rukouksen hengessä ja rukoile. Ole siinä. Siinä aktiivinen. Halleluja. Ja come on, stir it up. Uudessa liitossa me ei tulla Jumalan eteen jonkun välimiehen kautta, jonkun papin kautta tai pastorin kautta, vaan sinä itse voit olla yhteydessä häneen. Ja sitten tämä saarnaaja sanoi semmoinen, Amerikan saarnaaja sanoi semmoisen asian, että monet ihmiset tykkää tulla uskon seurakuntiin, koska niissä on iloinen ylistys, positiivinen ilmapiiri ja näkee, että ihmiset parantuu, niin ne haluaa tulla sinne ilmapiiriin, mutta he ei itse asiassa itse rukoile kielillä. He ei itse niin kuin astu mukaan siihen valtakuntaan, mikä on. Ja kielillä puhuminen, rukouskielet, niin on todella annettu kaikille. Me ei hävetä pyhää henkeä. Me ei hävetä kielillä puhumista, koska siinä se voima on. Seurakunnan nimi on River-seurakunta. Se tulee Jumalan virrat Johanneksen kirjan sanoista. Eli kun joka, Jeesus sanoi, että joka janoaa, niin tulkoon minun tyköni. Ja hänen sisimmästä on, niin kuin kirjoitukset sanoo, nouseva, pyhän hengen virrat kumpuava. Halleluja. Joten, ja tämän hän sanoi pyhästä hengestä. Eli sinun sisimmästä, jokaisen sisimmästä täällä me ollaan temppeleitä. Me ollaan Jumalan asumuksia, me tullaan yhteen. Ja me yhdessä rukoillaan, niin siinä on voima. Kuka on mun kanssa tänään? Yhdessä mun kanssa. Tänä iltana. Yes. Kiitos kaikille. Halleluja. Mä odotan, että mä myös kuulen jotain vastausta. Halleluja. Ja minkä takia, Tomi sanoi tuossa, että me halutaan, että sinä, että me myös niin kuin halutaan, että sinä pärjäät. Minkä takia
halutaan, että sinä pärjäät, niin sen takia, että se on Jumalan tahto. Se on Jumalan sydän sinua kohtaan. Se on Jumalan sydän sinua kohtaan. Johannes 15 sanoo Jumalan sanasta, että siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Eli isä kirkastuu siinä, että me kannetaan hedelmää. Se tuo kunniaa Jumalalle, että me kannetaan hedelmää. Meidän tulisi kantaa hedelmää. Ja sitten tämä jatkuu vielä Johannes 15 ja jae 16, että te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät. Eli ei tämä ole niin kuin kenenkään erinomaisuudesta kiinni tai kenenkään tekemisestä kiinni, niin kuin kirje sanoi, että ei ole kyse siitä, joka tahtoo tai siitä, joka juoksee, vaan on kysymys Jumalasta, joka valitsee. Halleluja. Eli Jeesus sanoi täällä Johannes 15, että te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Halleluja. Sano, että on hyvä. Hän valitsi. Sano, että Jumala valitsi minut. Sano, että Jumala asetti minut, että minä menisin ja kantaisin hedelmää. Eli Jumala haluaa, että sinä menestyt. Nyt tuli Kiro sanoa sen. Mutta Jumala haluaa, että sinä pärjäät. Jumala haluaa, että sinä kannat hedelmää. Siinä meidän isänne tulee kirkastetuksi, että te kannatte paljon hedelmää. Siinä meidän isän tulee kirkastetukaan. Eli Jumala valitsi meidät. Ei me valitsi. Jumala valitsi meidät. Hän asetti sinut. Hän asetti meidät, että me menisimme ja kantaisimme hedelmää, ja että, jae 16, Johannes 16, ja että teidän, toi lähetti viesti mulle, että hän ei sanonut, että pärjää. Mun mielestä sä käytit sanaa pärjää, mutta se, halleluja. Mikä sana sä sanoit? Ei sillä ole väliä. Se on Jumalan halu. Sano. Mennään eteenpäin. Yes. Eli nämä Raamatun sanat, Jeesuksen sanat, että minä asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää. Ja että teidän hedelmänne pysyisi. Eli mennään, kannetaan hedelmää. Jumala haluu, että me tosiaan, Jumala laittoi ihmisen maan päälle. Lisääntykää. Hallitkää ja vallitkaa meren eläimet, kaikki mitä maan päällä on. Ja menkää ja lisääntykää ja täyttämään maa. Se lisäännytä. Jumala siunasi ihmisen ja sanoi, että lisääntymällä lisääntykää. Moninkertaistumalla moninkertaistutaan. Puhuttiin tänään Raamattokoulussa siitä, että kun ihmiset kuolee kuolemaansa kohtaan, onko tutkimuksia on tehty maailmassa, olipa he sitten uskovaisia tai ei-uskovaisia, niin se tahto, mikä ihmisillä on, kun ne on kohtaamassa, että elämä loppuu maan päällä, niin tahto, mikä on itse asiassa se, olipa uskovaisia, että ei ole se, että olisinpa tehnyt lisää rahaa, olisinpa ostanut uuden kesämökin, olisinpa käynyt enemmän matkustamassa, vaan heidän, kun ihmiset kohtaa ikuisuuden viimeisenä päivinä, niin ainut halu, katumus, mikä heillä on elämää kohti, on se, että olisinpa tehnyt lapsia tai olisinpa tehnyt lisää lapsia. Eli tämä on Jumalan luoma niin kuin moninkertaistuminen, minkä hän on laittanut ihmisiin. Kun Jumala loi ihmisen, hän sanoi, menkää, lisääntykää, moninkertaistukaa. Ja Jeesus sanoi opistolaisille Uudessa liitossa, menkää, kantakaa hedelmää. En asetin teidät, että menisitte. Hän valitsi sinut minut ja asetti, että kantaisitte hedelmää, että teidän hedelmänne pysyisi. Että teidän hedelmästä me puu tunnetaan, niin me aina sanotaan. Me ei tiedetä, mitä ihmisen sisällä on. Sydämestä kaikki lähtee, ihmisen sydämestä kaikki lähtee. Mutta me ei nähdä ihmisten sydämme, vaan Jumala näkee ihmisen sydämme. Mutta me nähdään hedelmä. Me voidaan nähdä hedelmä omassa hedelmässä. Meidän pitäisi olla hedelmän tutkijoita. Kantaako mun elämä semmoista hedelmää,
Jos meidän elämä ei kanna semmoista hedelmää, mitä me halutaan, sitten meidän pitää ruveta tutkimaan meidän sydäntä ja meidän juurta. Ja usein se on se uskomus, joka on väärin. Että se on se uskomuksesta lähtee meidän ajatukset, lähtee meidän teot ja lähtee meidän käytös. Eli meidän pitää Jumalan sana on se, joka pesee. Ja tuo usko syntyy kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanasta. Eli Jumalan sana on totuus ja se osoittaa meille, että mikä. Ja silloin meidän uskominen voi tulla oikeaan. Joten tänään mä jaan teille taas Jumalan sanasta. Ja se on sitä varten, että sun uskominen voi tulla oikeaan. Että sä voit ruveta kantamaan hedelmää, joka tuo kunnian. Se on Jumalan mielen mukaista, että sä kannat hedelmää. Se ei ole Jumalan mielen mukaista, että minä vaan pärjään. Vaan että Jumalan mielen mukaista on, että sinä menet ja kannat hedelmää, jotta muutkin voi saada osan siitä Jumalan hyvyydestä. Ja päästä osaksi siitä armotaloudesta, mikä Jumalalla on. Minä asetin teidät, että kantaisitte hedelmää, että hedelmänne pysyisi. Ja mitä ikinä te anotte isältä minun nimessäni, hän sen teille antaisi. Eli miten me kannetaan hedelmää on itse asiassa se, että me sanotaan, me julistetaan, meidän rukouksissa on voima. Mitä se on se uskon sana? Se on meidän sisimmässä, me sydämellä uskotaan. Eli me tullaan vanhurskaaksi, mutta suun tunnustaksella me pelastutaan. Kun se julistetaan, kun se sanotaan, niin silloin se tapahtuu. Halleluja. Ja tänään se on. Sananlaskut 11. Käännä mun kanssa sananlaskujen kirja jae 11 ja luku 4. Jumala on laittanut meidät maan päälle lisääntymään. Sano, että lisäys. Halleluja. Jumala on laittanut sun maan päälle lisääntymään, moninkertaistumaan. Halleluja. Täyttämään maa. Saarnaajan kirja 11 luku 4. Halleluja. Joka tuulta tarkkaa, ei kylvä. Joka pilviä pälyy, ei leikkaa. Niin kuin ette tiedä tuulen teitä, ettekä luiden rakentumista raskaana olevan kohdussa, niin ette myöskään tiedä Jumalan tekoja, hänen, joka kaikki tekee. Kylvä siemellesi aamulla, äläkä hellitä kättäsi ehtoollakaan, sillä et tiedä, tuoko onnistuu vai tämä, vai onko kumpikin yhtä hyvä. Eli kun Jumala laittoi ihmisen puutarhaan, lisääntymään, moninkertaistumaan, täyttämään maa. Hän lähti sen sinne viljelemään ja varjelemaan. Hän antoi ihmiselle siemenen. Hän antoi ihmiselle siemenen. Ja hän sanoi, että tässä on sulle siemen, nyt alat kylvämään. Ja Jumala tosiaan odotti satoa. Se oli se, mitä Aadamille annettiin, siemen. Jumala ei antanut hänelle ensin satoa. Kumpi tuli ensin, muna vai kana? Tämän raamatun paikan mukaan muna. Jumala antoi ensimmäiselle, jos voi sanoa, että muna on kanan siemen. No niin, eikö se ole? Eli Jumala ei antanut Aadamille ensiksi mitään ohrasatoa, vaan Jumala antoi siemenen. Ja sitten siunasi ja sanoi, että nyt mene. Eli siemen oli se, mikä Aadamille annettiin, mikä meillä on kädessä. Mitä sulla on kädessä? Sä sanoit, mulla on kädessä siemen. Susta tuntuu että ehkä siltä, että sulla ei ole satoa sun varastossa tällä hetkellä, tai satoa, mutta sulla on kädessä siemen. Jumala on jokaiselle antanut kädessä. Jumala antoi Aadamille siemenen. Ja tällä siemenellä hänen tuli mennä ja lisääntyä. Ja, viljellä varjella toisella kielellä menee, että miten se menee? Kuitenkin. Hänen siis tuli käytännössä laittaa se siemen maahan ja antaa ja tuoda satoa siitä siemenestä. Halleluja. Halleluja. Ja sitten tämä saarnaankirja tosiaan sanoo niin kuin ihmeellisesti, että täällä, että et tiedä, jae 5, niin kuin et tiedä tuulen teitä, etkä luitte rakentumista raskaana olevan kohdussa, niin et myöskään tiedä Jumalan tekoja, hänen, joka kaikki tekee. Eli se on ihmeellinen se prosessi, että miten sitä siemenestä tulee valtava sato.
niin ei me sitä ehkä ymmärretä mielessämme. Me ajattelemme, että jos meillä on siemen kädessä, jos mä tämän annan pois, niin sitten mulla ei ole sitä siementä kädessä. Eikö niin? Jumala on se, joka tuo sen kasvun, niin kuin lapsen, tämä ajankohtainen aihe aborttikeskustelun aikana. Ei me tiedä, me ei tiedä, miten se elämä siellä kohdussa syntyy. Jumala, meillä on siemen. Ihminen, anteeksi, hyvin kuvainnollinen havainto tässä, mutta ihminen siis kylvää sen siemenen. Mm-hmm. Mutta sitten Jumala antaa sen elämän. Ja miten siitä pienestä siemenestä, jos nyt puhutaan ihmisen alusta, siemenestä, joka isästä lähtee, ei äidistä, sitä siemenestä, joka isästä, miehestä lähtee ja tulee sopuvaan kasvuympäristöön, sen naisen kohtuun, niin miten siitä rakentuu ihminen? Nämä raamatut, että me emme tiedä, niin kuin me emme tiedä. Se on ihmeellistä, miten miten pienestä siemenistä voi tulla niin kuin luu ja kaikki luusto ja kaikki. Niin kuin ette tiedä luikkeen rakentamista raskaana on kohdussa, et myöskään tiedä Jumalan tekoja. Mutta hän lupaa. Tämä itse asiassa, tämä alku meni näin, että lähetä leipäsi vetten yli, puhu kylmämistä, anna 7-8 ne tiedä. Mitä onnettomuutta voi tulla maalla, jos, eli joka tuulta tarkkaa ei kylvä, joka pilvää, mutta siis jae 6, kylvä siemensä aamulla, äläkä hellitä kättäsi ehtoollakaan, et tiedä, tuoko onnistuu vai tämä, vai onpi yhtäkin hyvä. Siis kehottaa olemaan jatkuva kylväjä, et kylmä aamulla, kyllä ilmalla, että sä et tiedä sitä satoa, sä et voi sitä satoa määritellä, mutta hän lupaa, hän vakuuttaa, Jumalan sana vakuuttaa. Me katsottiin viime eilen Galattalaiskirje 6, joka sanoo, että Jumala ei salli itseään pilkattavan, vaan se, mitä ihminen kylvää, niin sitä hän niittää. Jumala ei salli itseään pilkattavan, vaan se, mitä ihminen kylvää, sitä heittää. Sanon perässä, mitä mä kylvän, sitä mä niitän. Jokainen ihminen, Jumala on oikeudenmukainen. Jokainen ihminen tässä maailmassa voi katsoa elämänsä, että missä jamassa se on. Ja kysymys on siitä, mitä he on kylvänyt. Heidän teoista, heidän valinnoista. Ja sen ei ole tarkoitus olla, tämä ei ole tarkoitus olla kova sana. Älä ota nyt syyllisyyttä, että mä oon tehnyt väärin, mä oon tehnyt sitä. Vaan tämä on vapauttava sana Jumalan oikeudesta. Tänään on pelastuksen päivä. Sä voit tänään muuttaa sitä sun kylvämistä ja ruveta kylmämään eri lailla. Ajan kanssa Galattalaiskirje sanoo, sinä saat kylvää. Joko tuottaa 30-kertaisen sadon, joku tuottaa 60-kertaisen sadon, joku tuottaa 100-kertaisen sadon, mutta se tuottaa. Mitä ikinä sinä kylvät, sitä ikinä sinä niität. Ja tämä sana ja kehottaa tässä tosiaan, että joka tuulta tarkkaa, eli tässä sulla pitää olla usko. Usko on luottamus. Niin, usko on sydämen luottamus. Joka tuulta tarkkaa. Eli hän kehottaa meitä olemaan pelkäämättä. Tämä on uskon asia myös. Meidän pitää sydämellä usko, kun ei me järjellä voi ymmärtää, että miten se lapsi siellä kehdossa, miten ne luut rakentuu. Ei me voida järjellä sitä ymmärtää. Mutta me luotetaan vaan siihen, että tietysti kun meillä on kokemusta, jos sä oot monta tiedätkö, perunapeltoa kylvänyt, niin sä tiedät, että kun sä laitat ne perunat sinne, keväällä, niin sä odotat, sä pystyt odottamaan sitä satoa. Joskus sit voi tulla 60-kertainen sato, joskus 30-kertainen sato, niin kuin isompi tai pienempi sato. Mutta jos sulla on kokemusta sitä perunan kylvämisestä, niin se jo antaa sulle uskoa. Näin uskon elämä menee, että kun jokainen uskon voitto, niin ruokkii meidän uskoa. Että koska Herra silloin leijonan pystyin ottamaan ja karhun pystyin hoitelemaan, niin kyllä mä tämän koljetinkin pystyn hoitelemaan. Eli uskon elämä, niin kuin, eihän tämä, mitä te pelkäätte? Eli pelkoa vastaan meidän pitää tulla käydä. Pelko on uskon vastakohta. Vihollinen tuo pelko ja Juhannan puhuu, pelko tulee meidän mieleen. Vihollinen puhuu meidän mieleen. Onko Jumala, onko näin? Sä oot hyppäämässä ja tekemässä jotain ja sä ajattelet, että mä laitetaan nämä perunat tähän. Mutta sit sä rupeat miettimään, että mutta ei nyt on sä ihminen on sanonut, että on sitä ruttoa liikkeellä ja tätä. Että jos mä pistänkin vaan tämän verran näitä perunoita, että jos ei tästä saadostu mitään, niin
Ja näin, sä voit ruveta mieli harsu esimerkki, mutta siis että pelko tulee, pelko on vihollisesta aina. Pelko on vihollisen ilmapiiri. Jumala ei antanut meille pelkurina henkeä, vaan rakkauden, raittiuden ja terveen mielen hengen. Jumalan henki, Jumala aina kun puhuu meille, niin se on rauhasta. Ja Jumala puhuu meille sydämelle. Sydämessä, meidän sisimmässä, meidän hengellä me ollaan yhteys edessä Jumalaan. Ja sydämen uskolla me tullaan vanhurskauteen. Usko on aina sydämen usko ja luottamusta. Ja pelko on aina mielen pelkoa ja epäilystä. Sanon perässä, usko on sydämen usko ja luottamista. Ja pelko on mielen epäilystä. Niin hän sanoi, joka tuulta tarkkaa ei kylvä, joka pilviä pälyy, ei leikkaa. Eli jos me, tiedätkö, me ei olla tästä maailmassa. Sano, että mä en ole tästä maailmasta. Jumala sanoi, että hän on siirtänyt meidät tästä maasta hänen rakkaan poikansa valtakuntaan. Me ollaan Jumala, me ei olla tästä maassa, me kuulutaan Jumalan valtakuntaa. Ja se on valtakunta, hebrealaiskirjeen mukaan, joka ei järky. Me voidaan olla varmoja Kristuskallioilla Jumalan valtakunnassa. Me ei olla tästä valtakunnasta. Niin tästä maailmasta ja tämä maailma on vihollisen. Vihollisella on vuokra-aika tässä maailmassa. Aadami antoi sen vuokralaisuuden viholliselle. Vihollisella on vuokra-aika tässä maailmassa. Ja hänellä on niin kuin laillinen oikeus olla tässä maailmassa. Ja vihollinen pystyy, Raamattu sanoo vihollisessa tämän maailman herrana, eli vihollinen pystyy olosuhteita liikuttelemaan. Ja olosuhteita liikuttamalla vihollinen haluaa tuoda pelkoa meidän elämään. Halleluja. Että just kun sä oot kylmämässä ne perunat, niin sitten tulee se tiedotus sieltä maatalousvirastolta, että nyt on kuule perunan ruttoa liikkeellä. Ei kannata kylmää. Niin sanoo, sitä, siihen aikaan, näin, tää on tää, Jeesus, Raamattu puhuu kylmää ja vertauksia, sitä ne teki Aadamille, hän antoi siemenen. Ja se sanoo, joka tuulta tarkkaa, joka rupeaa säätä katsomaan, pilviä pälyille, onko, no niin, mutta onkohan nyt, nyt jos tulee näin. Me ollaan totuttu näitä pilviä pälyilemään, kun me ollaan asuttu Floridassa. Ja sanon sen, että Floridassa on aina ollut hurrikaaneja ja ihan samalla lailla. Ja tämä vuosi ei ollut mitenkään erityinen minkään ilmaston lämpenemisen takia. Niin se on jännä asia. Oletteko nähnyt sellaista hurrikaanikuvaa taivaasta? Kun ne ottaa niin kuin ylilennolla, niin kuin, kun hurrikaani on mennyt alueen läpi, niin on niin kuin ihan tasana kaikki. Mutta sitten siellä on niin kuin keskellä sitä tuhoa ihan koskematon talo. Tuulet on tämmöisiä, niin kuin, ei sitä niiden virtaa voi niin kuin hattoa. Ja tornainoista kujallakin, niin ihan keskellä tornainokujaa, niin sitten yksi talo täysin koskematon ja toinen talo tässä täysin koskematon. Niin tiedätkö, kun sä olet Jumalan kanssa liitossa, niin 100 000 kaatuu toiselta puolelta, 10 000 toiselta puolelta, se ei sinun osu. Mä oon aivan vakuuttunut, että nämä talot, jotka on pystyssä, ne on kymmenyksen maksajia. Koska kun me maksetaan kymmenykset, niin Jumala sanoo, että hän nuhtelee tuhoajaa. Hän nuhtelee tuhoajaa. Ja mikään harmi ei osu majasi. Vihollinen ei pääse tuhoamaan ja varastamaan. Kymmenykset on vuokra siitä maasta, mutta me siemen on se, joka tuottaa sadon. Kymmenekset on vuokra meidän pellosta, mutta että me saadaan olla sillä pellolla, mutta kukaan ei tule meitä ajamaan pois, kukaan muu ei ota meidän peltoa haltuunsa, vaan kun me kymmenekset maksetaan, niin se on, Herra pitää meidän pellon. Mutta siemen on se, joka tuottaa sadon. Eli joka tuulta tarkkaa ei kylvä. Tämä kylväminen ja niittäminen siis liittyy kaikkeen. Ihan liittyy kaikkeen. Jos joku nyt ajattelee, nyt se rupesi puhua rahasta. ei. Hebrealaiskirja 12, mä sanoin tästä järkkymättömästä elämästä. Valtakunnasta, joka ei järky. Niin viimeinen Raamatun paikka, hebrealaiskirje 12.
jae 26. Silloin hänen äänensä järkytti maata, mutta nyt hän on luvannut sanoen, vielä kerran minä liikutan maan, jopa taivaakin. Mutta tuo vielä kerran osoittaa, että ne, mitkä järkkyvät, koska ovat luotuja, tulevat muuttumaan, että ne, jotka eivät järky, pysyisivät. Sen tähden, koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, eli se meidän peltopala, niin se ei järky. Me ollaan eri maailmasta. Me ei olla tästä maailmasta. Ja meidän ei tarvitse katsoa sähköhintoja. Meidän ei tarvitse katsoa sähköhintoja. Kolmas esimerkki. Meidän ei tarvitse katsoa sähkön hintoja, vaan me ei olla tästä maailmasta. Meillä on järkkymätön maailma. Meidän pelto palaa, niin siihen ei osu. Esu ne tuulet, tuhoajasirkat ei tuu, ryöstäjäsirkat ei tuu, mitkään mikä naapurin pellolle tulee, niin ei tuu meidän pellolle. Jumala nuhtelee tuhoajaa meidän vuoksi. Me ollaan eri maailmassa, kun me ollaan Jumalan omia, niin me ollaan eri valtakunnasta. Ja me voidaan ihan missä tahansa olosuhteissa, niin me voidaan olla turvassa. Ja meillä on enemmän. Ja meillä on vielä siementä, niin että me voidaan tuottaa hedelmää. Jumala haluaa, että meissä on se voima. Mooseksen kirja sanoo, että hän antaa voiman vaurastua, voiman luoda. Eli meissä on se voima, että me voidaan luoda muita varten. Oikeasti se, että ihminen pysyy kotona ja ajattelee, että mulla menee ok, mulla on nämä 9 kissaa ja minä en oikeastaan ihmisistä edes tykkää. Se on itsekkyyttä. Ja mä oon tosi rohkea. Mutta se on pyhä henki minussa. Se on Jumala, se on itsekkyyttä, että minä pärjään. Se on itsekkyyttä. Jumalan tahto niin selkeästi maassa on alkuluomisesta. Menkää, lisääntykää, ottakaa haltuun maa. Jeesus haluaa, että me mennään ja me levitetään Jumalan valtakuntaan kaikkealle. Ja Jeesus tuli tähän maahan tekemään tyhjäksi perkeleen teot. Ja köyhyys on kirous Raamatun mukaan. Se, että ihmiset on niin kuin sideissä ja orjuudessa, se on kirous Raamatun mukaan. Ja Jeesuksella on voima, että meillä voi olla vapaus. Me voidaan mennä ja me voidaan luoda elämää. Me voidaan levittää elämää. Halleluja. Todellisia rikkauksia. Kaikki hyvä tulee Jumalalta. Ja niin kauan kuin ihmiset on siinä siteissä, että mä en voi täältä kotoa lähteä. Ja mulla ei ole, soi päässä. Niin se pitää murtaa. Sä kaikki sinä voit hänessä. Joka hän on rikkautensa, hän on rikkautensa, kirkkautensa mukaan täyttävä kaikki teidän tarpeiden Kristuksessa Jeesuksessa. Se lupaus Paavalilta, kun he olivat mukana Jumalan valtakunnan työssä. Halleluja. Kaikki, mitä tarvitaan elämään ja jumallisuuteen. Kaikki. Kaikensa meillä on hänessä. Eli pelko pitää meidät siinä, että me ei kylvetä. Mutta se on aina uskossa elämisessä, niin se on aina se askel on ensin meidän puolella. Meidän pitää tulla ottaa se askel. Ja sitten se sato tulee. Jos sitä siementä ei kylvä, niin ei ole satoa. Ja Jumala ei ole. Jumala ei katso henkilöön, vaan hän on sama Jumala kaikille. Jumala, mutta hän ei voi omien periaatteista yli toimia. Jumala haluaa. Jumala haluaa, että kaikki tulisi pelastukseen. Eikö niin? Jumala haluaa, että kaikki tulisi pelastukseen. Ei ole Jumala tahto, että kukaan joutuisi kadotukseen. Helvetti on kauhea paikka. Se on luotu viholliselle ja hänen. Ei Jumala halua, että kukaan joutuisi kadotukseen. Mutta jos ei ihminen ota sitä askelta, sydämessä uskoo, mutta suulla tunnustaa. Että hän niin kuin suun tunnustus ja rupeaa tunnustavaksi kristityksi, niin ei pelastu.
Se on aina uskossani, meidän pitää hypätä. Meidän täytyy ottaa askel. Ja kun sä oot ottamassa askel, kun usko on syntynyt sun sydämessä, että hei, jes, mä haluan tehdä, niin älä anna sitten taistele sitä pelkoa vastaan. Älä anna sen pelon tulla, vaan murtaudu sen lävitse. Että nyt kerta kaikkiaan. Tiedättekö mitä? Jeesuksen aikana esimerkiksi verenvuototautia sairastava nainen, niin hänellä ei laillisesti ollut lupaa tulla ihmisten ilmoille. Hän asui jossain ihan muussa paikassa. Ja lain mukaan niin hänet piti kivittää, jos hän tuli. Hän tiesi, että lain mukaan hänet tapetaan, jos hän tulee ihmisten ilmoille. Jeesus ei laittanut maskia päälle ja laittanut sitä naista karanteeniin. Pitänyt minkäänlaista 9 metrin esäisyyttä ja vesipyssyllä ampunut sitä. Sellainen käsi, ootteko nähdä sellaisia mini-käsiä? Siunausta sisareni. Ja siis spitaaliset tuli Jeesukselle, mutta ajattele, mä nyt otan esimerkiksi verenvuotosaitoa sairastavasta naisesta. Niin kuinka paljon se vaati häneltä? Hän tiesi, että kivitys on mikä hänelle kuuluu. Hän tiesi, että ei hän saanut. Kuinka paljon se vaati rohkeutta häneltä, että hän työsi itsensä. Että hän oikeasti matkusti kävellen sitä tautia sairastaneena. Aavikolla kuumuudessa, niissä olosuhteissa, sinne missä Jeesus oli. Ei sille, että no jos Jeesus tulee mun kaupunkiin, niin sitten ehkä mä voin mennä sen kokoukseen. Hän näki suuren vaivan. Ja kuka tulee Jeesuksen luokse, niin hän ei hylkää. Hän on sama antaja kaikille. Kuka sydämessä uskoo sulla tunnustaa, niin pelastuu. Jumala ei katso ihmiseen. Hän on rikas antaja kaikille. Ja se nainen tuli, niin Jeesus sanoi, että tapahtukoon sulle uskosi mukaan. Jeesus otti hänet vastaan, avosi yli, ja tapahtukoon sulle, ja tämä nainen parani. Halleluja. Uskon periaatteet, halleluja. Mä annan sinulle mahdollisen kylvää tänä innalla. Antaa uhri Herralle. Meidän rahavaroistamme. Meidän on tärkeää, että me ollaan juurtuneita Jumalan valtakunnan periaatteisiin näinä aikoina. Että meillä on meidän teolla oikeasti ymmärrys siitä, että me ei kuuluta tähän maailmaan. Mä olin lukemassa itse asiassa hebrealaiskirje 12, että hän järkyttää vielä kerran. Hän itse asiassa järkyttää taivaamme, vaan puhuu lopun ajoista. Eli maailman talouskurssit, ne tulee järkkymään, mutta meidän ei tarvitse pelätä. On tärkeää, että me ollaan juurtuneina. Me ei, koska ihmiset tekee tyhmiä päätöksiä elämässään ihan niin kuin rahan vuoksi. Eli jos sulta on otettu taksilupa pois Suomessa tänä vuonna, niin älä muuta maahan. Vaan kaiva itseltäsi se, että nyt kun lähti elintulo Suomesta, niin muuta jonnekin muuhun maahan. Ei, vaan kaiva sisältäsi se, että sä rupeat pärjäämään tässä. Mikä se on, että tässä maassa, mihin Jumala on sut laittanut. Vaikka sä laitat kuule fyysisesti ja niinku paikkaa, niin mikään ei tule muuttumaan. Se on se, koska sinä olet sama. Ne on hengellisiä asioita. Sun pitää saada läpimurto sisällä. Eli Jumala sanoi, että kaikki tulee järkkymään. Ne, jotka on luotuja, tulee muuttumaan, että ne, jotka eivät järky, pysyisivät. Joten seurakunta tulee olemaan kirkas seurakunta lopun aikoja. Jumala sanoo vielä, että hän tulee siirtämään vääryyden varat, talletetaan vanhurskaanne lopun aikoina. Me ollaan valtakunnassa, joka ei järky. Sen tähden, koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitolliset ja siten palvelkaamme Jumalaa hänelle
mieli hyväksi. Pyhällä arkuudella ja pelolla, sillä meidän Jumalamme on kuluttava tuli. Eli vielä ne on kaikki, mitkä tulee järkkymään, luodut, tulee järkkymään. Jumala sanoo, maailma tulee menemään huonompaan jamaan. Ja on tärkeää, että me tiedetään, että missä valtakunnassa me seisotaan. Meillä on tämä palsta. Meillä on palsta, joka tila, joka tulee olemaan niin kuin turvassa. Ja me voidaan edelleenkin. Jeesus sanoi, ostakaa peltoja. Menkää naimisiin, naittakaa tyttäriä niin kauan, kunnes minä tulen takaisin. Niin meidän pitäisi jatkaa vaan elämistä, peltojen kylvämistä ja naimisiin menemistä ja lasten synnyttämistä niin kauan, kunnes minä tulen takaisin. Halleluja, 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 halleluja. Eli kokouspalvelijoilla on antamis, haluatko joku tulla antaa antamisohjeita vai? Tomi, pidänkö mä tässä vaan tämän? Halleluja, mutta... Kokouspalveluilla on, onko meillä kukaan laittamassa siellä ohjeita? Antamisohjeet, lappuja, mitä tarvitset, eri tapoja nykyisin antaa. Ja voit antaa tässä edessä korttikoneella, me lauletaan laulu vielä päätökseen, mutta jos haluat antaa tilisiirron kautta, haluat kylvää rakennusrahastoon, mitä vaan, kun katsot kotona, niin seuraa niitä antamisohjeita siitä ruudulta. Ja tosiaan kysy Herralta, mitä hän haluaisi sun antamaan. Ja ole antaja, ole iloinen antava. Jumala valtakunta Raamattu sanoo, että Jumala ei ilman iloista antajaa halua toimia, vaan halleluja, iloisella mielellä, ei pakosta eikä surkeillen, vaan seuraa niitä ohjeita siellä. Kitaran viritys. Ja mä teen tosi huonosti näiden infoasioiden kanssa. Mutta tosiaan nykyisin on niin paljon näitä tapoja millä antaa. Ja jos haluat maksaa kymmenyksiä ja katot kotona, niin sitten... Tilitiedot löytyy meidän nettisivuilta. Halleluja siihen. Onko kaikki valmiita? Täällä on saanut, jos tarvitset jotain kokouspalvelijalta, niin nosta kättä, jos on kysymystä, niin he voi auttaa sua materiaalin kanssa. Meillä on kirjekuoria, voi laittaa jotain, mitä ei voi tilin kautta, mitä sinne vaan mahtuu. Ja muuten, niin voi laittaa kopat kiertämään ja sitten voit vielä tulla tänne eteen antamaan uhrin laulun aikana. Ja kokous ei todellakaan vielä ole ohitse. Kansallisuuksista ja kaikista.
Kiitos, Herra, että sun läsnäolossa on kaikki, mitä me tarvitaan. Kiitos, Herra, tänä iltana, tässä hetkessä. Herra, sun läsnäolossa on kaikki, mitä me tarvitaan. Me ollaan tultu vastaanottamaan, Herra, kaiken sen, mitä, Herra, sulla meille on. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Halleluja. Laita vaan kaikki muut asiat sun mielestä pois. Ja kiinnitä sun katse Jeesukseen. Juuri nyt. Johanneksen ilmestyksen ensimmäisessä luvussa. Jakeessa 10 sanotaan, että Johannes oli hengessä Herran päivänä. Ja silloin hän kuuli takansa suuren äänen, ikään kuin pasuunan äänen. On niin tärkeää, että me ollaan hengessä. Eikö niin? Tiedätkö, että sä voit elää hengessä. Sä voit elää sun elämän hengessä. Joskus me voidaan uskovina ajatella, että tämä elämä on vähän niin kuin nopa heittämistä, että ei ikinä tiedä, että mikä numero tätä napsahtaa. Mutta oikeasti Jumalan, kun me eletään hengessä, niin me ollaan silloin semmoisessa paikassa, missä Jumala voi aidosti puhua meille, näyttää meille asioita, johdattaa meitä eteenpäin. Hän on meidän hyvä paimen. Mutta siihen, että me ollaan hengessä, niin siihen sisältyy askeleita, mitä me myös otetaan. Että me voidaan elää hengessä, pysyä Jumalan hengessä, koska asioita, jotka koittaa saada meitä pois sieltä hengestä taistelemaan luonnollisessa. Paljon mitä tapahtuu, myös monien uskovien elämässä on sitä, että taistellaan taisteluja luonnollisessa. Ne vastaukset tulee hengestä. Johannes oli vaan sinä päivänä tekemässä, mitä hän aina tekee sunnuntaina. Hän oli hengessä, Herran päivänä. Ja sen seurauksena Jumalan hengen inspiroimana meillä on ilmestyskirja. Mä rukoilen, että mikä tahansa on ollut se asia, joka on pitänyt sua luonnollisessa. Joidenkin ihmisten elämä on semmoinen niin kuin vuoristorata. Että välillä ollaan siellä hengellisen huipulla. Ja sitten mennään taas. Ja sitten ollaan siellä alhaalla. Kukaan ei rakasta mua. Mä oon ihan yksin. Mikään ei onnistu sitten. Joku asia onnistuu. Jes, nyt mennään taas hyvin.
Miltä tahansa asiat ulkopuolella näyttää, me voidaan oikeasti elää hengessä. Me voidaan oikeasti elää pyhässä hengessä. Mä rukoilen, että näiden rukouksen päivien jälkeen sä aloitat elämän sillä lailla hengessä, että sä tulet elämään hengessä sijasti, kun sä saat näiden Jeesuksen kasvoista kasvoa. Että silloin, kun Jumala haluaa sua käyttää, sä oot hengessä. Silloin, kun Herra haluaa puhua sulle, sä oot hengessä. Ja sulla voi olla näkökykyä, että sä tunnistat ne asiat, jotka haluaa ottaa sut pois sieltä hengestä. Sä oot miettinyt, mitkä ne asiat, Tomi, voi olla, jotka voi ottaa mua. Sydämen asiat, kateellisuus, asiat, jotka liittyy sun lihaan, jotka haluaa ottaa sut sieltä pois. Epävarmuus, himo, anteeksi antamattomuus, äkkipikaisuus, se, että sä oot kärsimätön, joku sun oma heikkous. Minkä takia sä antasit jonkun heikkouden, jonka sä tiedät, että se on sun elämässä? Minkä takia sä antasit sen jäädä sellaisena asiana sun elämässä, jonka kautta vihollinen voi aina vetää sut sinne luonnolliseen? Halleluja. Istukaa hetkeksi Herran läsnäolossa. Jotkut teistä olette seisonut paljon tänään. Kiitos ylisteille. Luetaan muutama jae Efesolaiskirjan 4. luvusta, koska mä uskon, että meillä on oikea raide näihin seuraaviin muutamiin minuutteihin. Näissä illoissa me yleensä ollaan oltu täällä koko yötä. Mutta usko, että on asioita, mitä Pyhä Henki haluaa tuoda esille, mikä liittyy tähän meidän rukouksen aikaan, joka auttaa sua. Kuinka moni on mun kanssa siinä samalla linjalla, että olisiko kyllä mahtavaa, jos voisi niin kuin tänä iltana aloittaa elämän hengessä, eikä ikinä niin kuin lopettaa. Amen. Että ei olisi sellaista, että kun tuohon parkkipaikalle pääset, niin lyöt auto-oven sormet ja auto-oven väliä. Hermot palaa ja naama muuttuu punaiseksi ja rupeat huutamaan, että mikään ei ikinä onnistu mulle. Ja sitten sä mietit, miten mulle taas kävi näin. Vaan on oikeasti askeleita, mitä me voidaan ottaa. Luen muutaman jakeen Efesolaiskirjan 4. luvusta. Jotka voi ikään kuin sulkea oven viholliselle niin, että hän ei pääse houkuttelemaan meitä pois ja takaisin siihen luonnolliseen. Koska siinä luonnollisessa vihollinen aina pääsee voittaja-asemaan. Mutta tiedätkö, että hengessä me voitetaan joka kerta? Tiedätkö, että kun sä oot uskossa, niin sä voitat joka kerta? Kun sun sydän on täynnä uskon henkeä, niin sä voitat joka kerta. Amen. Halleluja. Vai oletteko sitä mieltä, että jossakin kohdassa Jeesuksen elämä olisi voinut tapahtua sillä lailla, että ei vaan oikein homma onnistunut? Että Jeesus sanoi päivän päätteeksi, että no niin, se ei ole oikein hyvä päivä. Että mitään en saanut aikaiseksi. Ei se tarkoittanut sitä, että kun Jeesuksella on ollut haasteita, mutta se näyttää meille, että on oikeasti elämä, jota me voidaan elää hengessä, joka on voittosa elämä, joka on meitä varten. Sä et saa burnouttia siitä, että sä teet paljon työtä. Sä saat burnoutin siitä, jos sä teet vääriä asioita tai teet sen omassa voimassa. Jeesus teki enemmän töitä kuin muut. Hän ei kuitenkaan mennyt työterveyslääkärille sanoa, että pari viikkoa ottaa tässä taukoa. Että sairaita tulee joka luurista. Tulee tuolta ja etelästä ja pohjoisesta. Mutta löysitkö Efesolaiskirjan 4. luvun? Luetaan muutamia jakeita täältä Jumalan sanasta. Tai Jumalan sana, Jumalan hengittämä sana, joka
on elämä meidän hengelle. Jumalan sana on elämä meille. Eikö niin? Kuinka moni oli täällä niitä, jotka sä halusit oikeasti elää hengessä? Ajattelin, jos tänään astuisit, niin kuin, että tänään sä aloitat elämän hengessä. Ja sitten, että niin kuin, torstaina vaan eläisit hengessä. Koko päivän. Illankin. Ja sitten perjantaina heräisit hengessä. Eläisit hengessä koko perjantain. Jotkut katsoo mua sille, että voiko tuolla lailla? Tiedätkö asioita, jotka vetää meidät luonnolliseen? Ja täällä Efesolaiskirjan 4. luvussa, luetaan jakeesta 17 eteenpäin muutama jaa. Sen minä siis sanon ja varoitan Herrassa, älkää enää vaeltako niin kuin pakanat vaeltavat mielensä turhuudessa. Eli toisin sanottuna ne mielen turhuuden päivät on takanapäin. Kuinka moni voi sanoa siihen jämäkästi, että amen. Nuo, jotka pimentyneinä ymmärrykseltään ja vieraantuneena Jumalan elämästä, heillä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden, ovat päästäneet tuntonsa turtumaan ja heittäytyneet irstauden valtaan harjoittamaan kaikkinaista saastaisuutta ahneudessa. Mutta näin te ette ole oppinut Kristusta tuntemaan. Sano amen. Jos muutoin olette hänestä kuulleet ja hänestä opetusta saaneet, niin kuin totuus on Jeesuksessa, että teidän tulee panna pois vanha ihminen. Sano mun kanssa, minun tulee panna pois vanha ihminen. Huomaa, että kenen se pitää tehdä? Tekeekö 4-metrinen enkeli sen yöllä, kun sä nukut? Vai kuka sen tekee? Meidän tulee panna pois vanha ihminen, jonka mukaan te ennen vaelsitte, joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten. Ja uudistukaa mielenne hengeltä. Ja pukea päällenne uusi ihminen. Kiitos Herralle, että me eletään sen uuden luonnon mukaan, joka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Eikö kuulosta hyvältä? Sitten ja 25 jatkaa. Pankaa sen tähden pois valhe, puhukaa totta kukin lähimmäisenne kanssa, sillä me olemme toinen toistemme jäseniä. Vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Amen. Tiedätkö, että tässäkin kokouksessa sä voit jopa vihastua. Se voi olla ihan ok. Se voi ruveta ärsyttämään joku asia. Joskus sä voit ärsyntää johonkin asioihin itsessäsi. Mutta älä kuitenkaan tee syntiä. Älä kaltoin kohtele itseäsi. Eikö niin? Mutta sä voi niinku ärsyttää, että miten voi olla? Monet on välinpitämättömiä sen suhteen, että minkälaisessa sekamelskassa ne elää. Mutta tiedätkö, me voidaan vihastua, mutta älkää, ei kuitenkaan tehdä syntiä. Älkääkä antako auringon laskea vihanne yli. Älkääkä antako perkeleille sijaa. Eli me voidaan antautumalla lihalle, luonnolliselle luonnolle, antaa viholliselle sijaa meidän elämässä. Mutta hyvät uutiset on se, että meidän ei tarvitse. Joka on varastanut, älköön enää varastako. Tee muistiinpaneja, jos olet varastanut lähiaikoina. Vaan tehköön ennemmin työtä ja toimittakoon käsillään sitä, mikä hyvää on, että hänellä olisi, mitä antaa tarvitsevalle. Eli se, joka on ennen ottanut luvatta, nyt meneekin töihin, tienaa ja voi olla siunauksena muille. Ei kuulosta hyvältä. Mikään rietospuhe älköön suustasi lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavaa, tarpeellista ja mieluista niille, jotka kuulevat. Älkääkä saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on teille annettu sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Kaikki katkeruus ja kiivaus ja viha ja huuto ja herjaus, kaikki pahuus, olkoon kaukana teistä. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisillenne, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Ja näissä teksteissä ei alun perin ollut lukuja ja jaepaikkoja, vaan ne on lisätty myöhemmin meidän hyödyksi, että me voidaan viitata johonkin jakeeseen.
Ja sitten Raamattu jatkaa, olkaa siis Jumalan seuraajia niin kuin rakkaat lapset. Ja valtakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin teitä, rakasti teitä ja antoi itsensä meidän edestämme lahjaksi uudeksi ja Jumalalle suloiseksi tuoksuksi. Amen. Me voitaisiin oikeastaan lukea koko 5. luku ja 6. lukukin, mutta jätetään se tältä illalta siihen. Eli me voidaan panna pois se vanha, pukea se uusi, joka mahdollistaa sen, että me voidaan pysyä hengessä. Ja mä rukoilen, että Herra voi auttaa meitä. Älä ole välinpitämätön. Älä ajattele vaan niin, että nämä on mun juttuja. Mulla on tämmöinen taipumus, että mä aina teen näin. Ei se ole Jumalan valtakunta. Jos ei se ole linjassa Jumalan sanan kanssa, niin tiedätkö, pitää panna pois. Pukea ylle se uusi. Koska nämä on ne asiat, jotka pitää meitä siitä, että me voitaisiin elää joka päivä hengissä. Kateellisuus. Kaikki oli hyvin, kunnes sä tulit seurakuntaan ja jollakin muulla oli niin hienon näköinen takki päällä. Ja se on just mitä sä olisit halunnut, mutta sä et vaan saanut sitä sieltä, kun ne oli loppuun myyty. En voi kestää sitä, että jollakin on täällä se takki. Mä käytän vähän hauskoja esimerkkejä siitä syystä, että en mene liian rajuiksi nämä esimerkit. Mutta oikeasti nämä on asioita, mitkä tietyllä lailla, ja sä voit myös ajatella sitä näin, että se viime kerta, kun sä kompastuit johonkin asiaan, niin se voi näyttää sulle, että missä kohdassa sä oot menossa, että sä voit kasvaa. Et sen sijaan, että heität pyyhkeen kehään, luovutat, niin otat sen silleen, että okei, että tässä kohdalla mä oon nyt menossa, mulla palo hihat tässä tilanteessa puolison kanssa, ja sitten mä palaan siihen kohtaan, että no, mikä se oli se juttu, ja sitten mä voin panna pois sen vanhan ja pukea ylle uuden. Että susta voi tulla sellainen ihminen, joka ei loukkaannu. Kuulostaako hyvältä? Olisiko sun elämä parempi tänään, jos et sä olis ikinä loukkaantunut? Olisiko sun elämä tänään vähän paremmalla jamalla, jos sä olisit aina antanut nopeasti anteeksi? Luuletko, että sulla olisi jotain asioita? Ei nyt tarvii vanhoja muistella, mutta oikeasti niin kun, mä vaan haluan niin kun tuoda sen tähän todellisuuteen. Että nämä on ne asiat, jotka vie meidät pois sieltä hengenmaailmasta. Koittaa saada meidät taistelemaan silleen, että me jopa ruvetaan nälvimään toisiamme. Ja sitten joskus pastorina, kun tulee katsomaan, että mikäs sirkus täällä on käynnissä, niin siellä on joku pätäkkä. Se on hengellinen sana, en ole varma mistä päin Suomea se on. Mutta sä näet sen, että siellä on joku tilanne käynnissä. Mutta oikeasti taustalla on monia juttuja, jotka liittyy ihmisen sydämeen. Ja on asioita, mitä Herra haluaa tehdä aidosti sydämessä. Et meillä voi olla aidosti, että mikä ajaa sua? Puhutaan asioita oikealla nimillä. Mikä ajaa sua? Jotkut on rahan perässä. Raha on todella huono mestari. Halo? Mutta se on hyvä palvelija. Ymmärrätkö? Kun se on vanhurskaissa käsissä, niin sitä käytetään vanhurskaiseen tarkoituksiin ja se saa aikaan paljon hyvää. Tänä jouluna me annetaan sadoittain ruokapusseja ihmisille, jotka tarvii oikeasti apua jouluna. Kuinka moni on sitä mieltä, että se on hyvän tarkoituksen? Ja päästään olemaan siunauksena. Mutta se sama raha jonkun toisen käsissä voisi saada aikaan paljon vahinkoa. Eikö niin?
Eli kysymys on, jos käytetään rahaa esimerkkinä, monet tekee kaikki päätökset rahan pohjalta. Jättää tekemättä tai sitten tekee. Tiedätkö, Suomen seurakunnissa on paljon ihmisiä, että jos niille napsahtaisi 250 000 tilille, niin sä et näkisi niitä enää ikinä Suomessa. Mä sanon vaan rehellisesti, että jos se napsahtaisi, niin seuraava Facebook-päivitys tulisi Teneriffalta. Kaikki on nyt niin hiljaa. Ja sä voit sanoa, että no minä en niin tekisi, mutta sä et oikeastaan tiedä, mitä sä tekisit ennen kuin se napsahtaa sinne tilille. Niin, että niin kuin oikeasti sä et välttämättä, niin kuin on tilanteita, missä sä et tiedä, miten sä toimit ennen kuin sä oot siinä tilanteessa. Sulla voi olla hienot suunnitelmat laadittu valmiiksi, mutta kun se tilanne tulee eteen, niin sä voit olla yllättynyt siitä, miten sä toimit. Koska elämä lähtee sydämestä. Ja Herra haluaa, että me sydämestä palvotaan häntä, että hän on ensimmäisellä sijalla kaikissa meidän elämän asioissa. Ja tietyllä lailla se, tämä rukouksen aika, missä me nöyrytään Herran eteen, niin se on aika, jolloin oikeasti meidän sydän nöyrtyy. Ja me ollaan täysin riippuvaisia hänestä. Monet Suomen uskovatkaan ei tiedä, kuinka riippuvaisia he on Suomen sosiaalijärjestelmästä. Jos Suomen sosiaalijärjestelmät murenisi tänä iltana, jos monia uskovia, jotka olisivat ihan paniikissa, he tietäisivät, mitä huominen pitää sisällään. Mutta eikö se ole mahtavaa, että meidän tarvitsee laittaa meidän turvaa ja luottamusta Kansaneläkelaitokseen? Amen. Kaikki, mitä voidaan järkyttää, tulee järkkymään näinä aikoina. Mutta se tietyllä lailla kuvastaa sitä, että on asioita, jotka jää tekemättä, koska luottamus on väärässä paikassa, sydän on väärässä paikassa. Ja sitten on asioita, joita tehdään, koska on asiat, luottamus on väärässä paikassa. Ei meidän omistautuminen väärässä paikassa. Sä et voi palvella kahta Herraa. Se joko käännät selän toiselle ja käännät toisen puolen tai sitten toisinpäin. Sun pitää valita, ketä sä palvelet. Sydämestä rakastaa Herraa. Että oikeasti, Herra, mä rakastan sua enemmän kuin mitään. Että sä voi olla aito. Monet uskovat on sellaisia, niin kuin, ne nyökyttää vaan päällä. Joo, toi on hyvä jae. Joo. Mutta jos ei se jae päädy sun sydämeen, niin se on vaan stimuloiva ajatus. Yksi jae voi muuttaa sun elämän. Yksi jae voi muuttaa sun koko elämän. Yhdessä jakeessa on niin paljon voimaa, että se voi muuttaa sun koko elämän. Kun me aloitettiin työ täällä Suomessa, seurakuntatyö, niin yksi jae, minkä Herra laittoi meidän sydämeen, on se, että me voitaisiin palvella Herraa yhdessä sellaisten ihmisten kanssa, jotka puhtaasta sydämestä etsii Herraa. Haloo. Mutta sä et näe aina ihmisten sydämeen, että mikä niitä ajaa. Tämmöiseen rukousteemaseen iltaan harvoin tulee ihmisiä päällä motiivilla. Mutta tiedätkö, moniin muihin juttuihin voi tulla. Jotkut etsimässä puolisoa. Ja kyllähän Raamattu sanoo miehille, että joka vaimon löysi, niin löysi hyvän asian, eikö niin? Joten ihan hyvä pitää silmät auki, jos olet sinkku. Mutta tiedätkö, meidän prioriteetit pitää olla kohdallaan. Että meidän sydän on kohdallaan. Että me pannaan pois se vanha ja otetaan se uusi. Matteuksen evankeliumin
viidennessä luvussa Jeesus sanoi, jos muistan oikein, ja 48, että olkaa täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Jos puhutaan korkeasta standardista, niin ei sitä paljon korkeammalle voi mennä. Kuitenkin Jeesus sanoi, että näin mä haluan, että te vaellatte. Ja mistä hän puhuu Matteus 5, 6 ja 7? Sydämen asioista. Amen. Ja niin kuin mä taisin sanoa maanantaina, niin jos sä ajattelet tätä enemmänkin niin kuin elämän vaelluksena kuin määränpäänä, niin se voi auttaa. Tänään sä oot tässä, sä koko sydämestä rukoilet, annat Jumalan sanan tehdä työtä. Sitten sä lähdet tästä ulos. Luultavasti sulla on joku paikka, missä nukkua tänä iltana. Toivottavasti alkaa olla vähän viileä tulla ulkona. Ja sitten sä voit mennä suoraan kotiin. Eikö niin? Ja sitten kun sä pääset kotiin, niin sä voit avata sun raamatun ja lukea sitä. Viettää aikaa rukouksessa. Eikö niin? Ehkä sulla on joku hyvä kirja, minkä sä oot varannut näiden viikkojen. Mulla on muutama kappale kirjoja, mitä mä luen näiden päivien aikana. Ja sit sä menet yöllä nukkumaan, heräät aamulla, pistät kellon soimaan, käyt suihkussa. Kylmä suihku on terveellinen. Se on hyvä sun verenkierrolle. Eli oikeasti sä voit tänään vaeltaa täydellisesti. En musta tuntuu, että kaikki ei samalla linjalla mun kanssa. Niin kun sä voit oikeasti seurata Jumalan, sä voit kohdata jonkun ihmisen matkalla ja mennä juttelemaan sen kanssa. Amen. Sulla voi olla oikeasti, Herra voi olla antaa sulle jotain asioita, kun sä rukoilet tänä iltana, niin voit laittaa asioita kuntoon. Musta on ihan hyvä sanonta, että jos sä tänään voit hoitaa jotain, niin miksi tehdä se huomenna? Amen. Mutta mä tarkoitan tällä sitä, että niin kuin täydellisyytenä, niin ajattele sitä matkana, tienä, jolla sä olet tänään. Sä oot aika hyvässä paikassa tänä iltana, kun sä tulit hengelliseen tilaisuuteen, missä me ollaan keskitytty rukouksen ympärillä, sun sydän rukoilee. Sä haluat nähdä, että Jumalan valtakunta tulee todelliseksi, että Jumalan luonne muodostuu sinussa. Ja älä vertaa itseäsi johonkin muuhun tänä iltana. Joskus me ajatellaan, että tuossa onkin täydellinen ihminen. Ja sitten minä olen tällainen. Mutta tiedätkö, Herra vie meitä aina eteenpäin. Amen. Laitetaan vanha pois, uusi tilalle. Koska kun me ollaan rukouksen ajassa, niin mikäpä mahtavampi aika muuttua. Teetkö rukous ja paasto, niin saa sut nöyrälle paikalle. Ja Raamattu lupaa, että hän antaa nöyrille armon. Kiitos Herralle hänen arvostaan. Amen. Ja mä en usko, että tänne tänä iltana on yhtään jästipäätä tullut. Mutta joku voi olla kotona katsomassa lähetystä. Ja sä kuulut semmoiseen pikkusen kovapäisempään ryhmään. Ja tiedätkö, näiden rukouksen päivien aikana, niin Herra voi saada tehdä työn sun sydämessä sillä lailla, että sä voit alkaa vähän pehmittyä. Amen. Mitä Raamattu tässä jakeessa sanoi? Panna pois vanha ihminen, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmeli itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne hengeltä, ja pukea päällenne uusi ihminen. Meidän elämä kristittyinä perustuu Jeesuksen täydelliseen työhön, jonka hän teki ristillä, vereen, jonka hän vuodatti, ja hän puhdisti meidät kaikesta vääryydestä. Hän teki meidät uudeksi, antoi meille uuden elämän,
antoi henkensä meidän sisälle sillä lailla, että me voidaan rohkeasti lähestyä meidän taivaallista Isää Jeesuksen nimessä, pyytää, anoa ja saada. Amen. Eli yksi hyvä kysymys on tämä, että samaistutko sä enemmän siihen vanhaan kuin siihen uuteen, joksi sut on luotu Kristuksessa? Eli onko sulla sellainen taipumus vajota siihen vanhaan vai samaistua siihen uuteen? Tee tänään päätös, että sä samaistut siihen uuteen luomukseen. Kun Jeesus oli ristillä, niin sä olit siellä hänen kanssaan. Jeesus haudattiin, niin sun vanha elämä haudattiin Jeesuksen kanssa. Mutta kun Jumala herätti Jeesuksen kuoleista, niin sä nousit hänen kanssaan. Ja sä nousit hänen kanssaan Efesolaiskirjeen ensimmäisen ja toisen luvun mukaan taivaallisiin. Ja nyt sun paikka hengellisesti on Isän oikealla puolella Kristuksessa. Halleluja! Eli älä rukoile semmoisia maan matonen rukouksia. Oi minä täältä Uudeltamaalta. Minä muutan ääntäni näin, niin kuuletko sinä Herra minua silloin? Jos minä valitan tällä lailla, niin... Kuule huutoni, Herra. Entäs minä venytän ääntäni? Muista aina, että sä rukoilet valtaistuinsalirukouksia. Ja matonenhän sä ennen olitkin. Mikä mato sinä olitkaan? Mutta kiitos Herralle, että hän muutti sut. Silloin kun sä et sitä ansainnut. Sä sait uskon kautta vastaanottaa sen armon. Amen. Ja uskon, että tämä rukouksen aika ja paaston aika saa uudella lailla sen, että aika on meissä, että me ymmärretään, että ei me itse itseämme tähän paikkaan laitettu. Vaan me uskon kautta, kun me kuultiin Jumalan sana, evankeliumi meidän sydämissä, niin me otettiin se meidän sydämeen vastaan. Me uskottiin se, Jumalan pyhä henki teki työn. Ja nyt me ollaan uusia. Sano, että mä oon uusi. Vanha on mennyt. Uusi on tilalle tullut. En samaistu vanhaan. Koska ne on ne sun fiilikset, jotka haluaa vetää sut sinne vanhaan. Kun sulle tulee, nyt musta tuntuu niin kuin itsesääli yrittää tulla sieltä. Sanot, ei. Kristuksessa ei ole mitään itsesääliä. Vanha pitää kuolleena kuopattuna, eikö niin? Ja sitten me voidaan rukoilla vapaasti. Meidän silmät avautuu. Me tajutaan, että hetkinen, meillähän on maailma voitettavana. Suomessa 5,5 miljoonaa ihmistä, jotka pitää tavoittaa. Tai ainakin suurin osa niistä. Joukko uskovia siellä jo on. Mutta meidän pitää tavoittaa tämä maa. Ja Herra sanoi psalmissa 2,8, ano minulta. Niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksi, maan ääret sinun omaksesi. Ainoastaan ano. Jeesus antoi meille käskyn, että me anottaisiin. Se ei ole vaihtoehtoinen juttu, vaan se on Jumalan valtakunnan komennus, koska siihen sisältyy ne tulokset. Ymmärrätkö? Eli Jeesus haluaa ne tulokset Jumalan valtakuntaan. Ja kun sä samaistut, et siihen vanhaan, vaan siihen, mitä Kristus teki. Sä oot ottanut sen vastaan uskossa, se on Jumalan armo. Ja sit sä rukoilet. Niin sä voit tuoda sen valtakunnan tähän aikaan. Koska sulla on luottamus. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen mukaan. Niin sulla on ne asiat, mitä sä oot häneltä pyytänyt. Jeesuksen käsky anoa. Sä oot laillinen
maailman kansalainen, koska sussa henki pihisee. Hän on meidän edustaja taivaassa, me ollaan hänen edustajia maan päällä. Hän sanoi, ano! Sitten suomalaiset kristityt kävelevät. Herra antoi meille komennuksen. Ano! Et sun sydämestä voi nousta rukous, joka sanoo, Herra, mä haluan nähdä sun valtakunnan tässä ajassa. Sä oot mukana näyssä. Sä oot mukana lähetyskäskyssä. Ja sä oot omalta osaltasi sillä paikalla. Sano mun kanssa, mä oon siunattu. Tiedätkö, että sä et ole mikään tehdastyöntekijä? Sä oot Jumalan lapsi, Jumalan valtakunnan edustaja. Että se, mitä sä sanot, voi tulla toteen. Amen. Että me voidaan luottamuksella näiden päivien aikana rukoilla. Ja me tiedetään, että meillä on ne pyynnöt, mitä me ollaan Herralle esitetty tänäkin iltana. Halleluja. Eiköhän laita sitä toimintaan. Kiitos, Herra. Noustaan seisomaan. Kiitos, Herra. Halleluja. Halleluja. Jos sä tunnistit jotain alueita sun elämässä, mikä pitää vahvistua, niin älä ole välinpitämätön niiden asioiden suhteen. Ota oma vastuu niistä, että mitä mä voin tehdä. Jos se on sellaista, mihin sä tarvit apua, niin me ollaan täällä auttamassa, jos sä tarvit apua jossakin asiassa. Jos on jotain, mitä sun pitää opiskella, paras tapa on Jumalan sanan kautta, että sä alat sun omalla suulla puhumaan Jumalan sanan jakeita, jotka puhuu sitä totuutta sillä alueella. Että jos sä koet, että yksinäisyys on sulle ongelma, niin ota ne Raamatun paikat, missä Herra sanoo, että mä en ikinä hylkää enkä jätä sinua. Se, että sä oot yksin, on vale. Sä et ole ikinä yksin. Amen. Ja sit sä vahvistat, eikö niin? Joten ota, oo aktiivinen. Ajattele, jos näitä rukouksien päivien aikana, niin sä voisit saada valtavia voittoja tietyllä alueella. Niin, että se edellinen kerta, kun vihollinen pääsi, sai sut kompastumaan jollain alueella, niin se jää viimeiseksi kerraksi. Siitä syystä, että sä vahvistut sillä alueella. Amen. Halleluja. No, kohta sun kädet ylös. Herra vahvistaa tälläkin hetkellä. Kiitos Herran vahvuudesta. Kiitos Herran väkevyydestä. Voimasta Jeesuksen nimessä. Tässä paikassa myös kotona. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Herra sun voimasta, sun voiman kautta kaikki turhat asiat joutuu jäämään sivuun. Kiitos Herra, että me saadaan muuttua. Ei tarvii olla enää ensi vuonna samanlaisia kuin meillä on nyt. Vaan koko ajan me saadaan muuttua. Herra, me ei olla niin ylpeitä, että me ajatellaan, että me ollaan jo saavuttu, Herra. Mutta me unohdetaan se, mikä on takanapäin. Kiinnitetään katse siihen, mikä on edessä. Ja me mennään eteenpäin. Vanha jää taakse. Halleluja. Halleluja. Ala vaan rukoilla Suomen puolesta just nyt. Ala vaan rukoilla. Jos sulle tulee joku alue mieleen, ehkä sun oma kotialue, kotikaupunki, asuinalue, lähiö. Ala vaan rukoilla. Rukoile kielellä, rukoile myös suomen kielellä, rukoile englanniksi, mikä kieli sulle sopii. Mut julista voittoa sillä alueella, koska Jumalan henki liikkuu ja hän antaa meille asioita. Sulle voi tulla joku henkilö mieleen, joku ystävä mieleen, työkaveri mieleen, joku sukulainen mieleen. Ala vaan rukoilla hänen puolestaan. Ala rukoilla hänen puolestaan. Ehkä joku on uskosta osaton. Halleluja. Halleluja. Manderi anduri ambari anduri. Lembra mandara bassanduri embri andaranta. Mantere bossonderi ambari. Kiitos Herra tämän seurakunnan lähiseuduista. Pähkinärinteestä. Lähialueesta. Kiitos Herra. Että tällä alueella Herra.
sun kirkkaus voi voimallisesti ilmestyä. Kiitos Herra, että teet työtä. Lähetät enkelit järjestelemään asioita tänäkin iltana. Kiitos Herra, että tämä alue voi muuttua ihan täysin. Että sydämet voi kääntyä elävän Jumalan puolelle. Että tänä iltana asiat voi alkaa kääntymään. Kiitos Herra, että sä et halua, että yksikään joutuu kadotukseen, vaan kaikki voi tulla parannukseen. Kiitos Herra sun hyvästä tahdosta. Landere bussi. Kiitos Herra meidän läheisistä, rakkaista, sukulaisista, että yksikään niistä ei tule menemään kadotukseen. Jokainen meidän sukulainen läheinen tulee henkilökohtaiseen elävään uskoon, elävän Jumalan kanssa. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Veljistä, sisarista, lapsista, tyttäristä, pojista. Yksikään ei mene kadotukseen. Herra, tee mitä pitää tehdä. Herra, tee mitä pitää tehdä tänä iltana. Me käytetään nimeä, joka on yli kaikkien nimiä. Jeesuksen nime. Mentorias, sentorian. Lenturion, terian, talalalalala. Mantoronos, sentorian. Mantara, mantirias. Ota vielä vähän aikaa rukoille. Sun rukous on voimallinen. Raamattu sanoo Jaakobin kirjassa 5. luvussa, että vanhuskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Mentorio, ota vielä hetki aikaa. Rukoile vahvasti. Rukoile sun sydämestä. Monterian toriess, sentorian parian. Lantononon, terian tarian. Jos asut kerrostalossa, mutta rukoile sun talon puolesta. Maan itse ihmisten puolesta, jotka siellä asuu. Ensi kerralla, kun sä tapaat heidät, niin sulla on valmiina jotain sanottavaa, koska sä oot rukoillut jo heidän puolesta. Lentorios, sentorian parian. Manteren edes, sentorio. Mentoro mondorias. Fom paramantaramassa. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Me rukoillaan vielä jokaisen Raamattukoulun opiskelijan puolesta. Kiitos Herra sun kutsusta jokaiselle Raamattukoulun opiskelijalle. Kiitos Herra, että yksikään ei jää vajaaksi siitä, mitä sulla heille on. Kiitos jokaisesta seurakunnan jäsenestä, nuorimmasta vanhimpaan. Kiitos Herra, että vahvistat. Me puhutaan elämää tänä iltana. Me puhutaan taivaallisia suunnitelmia tänä iltana. Kiitos Herra. Kiitos Herra jokaisesta vierailijasta, jokaisesta ryhmässä kävijästä. Kiitos, että vahvistat jokaista tänä iltana. Kiitos Herra sun kutsusta, sun valtavista suunnitelmista jokaista kohtaa. Jeesuksen nimessä. Manteries, Santorian Marian. Landeries, Santorian Marian. Herra herätyksestä Suomessa. Kiitos Herra. Kiitos Herra sun henki nostaa standardin Herra. Kiitos Herra sun henki nostaa standardin tässä maassa. Herra kaikkea pahuutta ja kaikkea maailman järkyttämistä mitä tapahtuu. Kaiken pahuuden pahan keskellä ja kaiken vihan ja vaan pimeyden ja pahuuden keskellä, niin sinä nostat standardin niin, että tämä maa näkee, että mikä on uudesti syntynyt uskova, mikä on uudesti. Me ollaan maailman valkeus, halleluja, kaupunki kukkulalla, joka ei voi olla kätkössä, niin loistakoon meidän valomme maailmaan. Halleluja. Halleluja. Shikama, sinä nosta standardi. Raamattu sanoo Jeremian kirjasta viimeisestä ajasta sitä, niin kuin Herran kirkkaus tulee kuin padottu virta. Ja oikeastaan puhuu viimeisistä ajoista ja sanoo, että tekojensa mukaan hän maksaa palkan. Jumala on se oikeamielinen tuomari. Me ei voida tuomita, mutta Jumala on oikeamielinen. Ja tekojensa mukaan hän maksaa palkan vihan vastustajillensa, koston vihollisillensa, meren saarille hän kostaa. Ja päivän
laskun äärillä. He pelkäävät Herran nimeä. Me ollaan päivänlasku äärillä viimeisinä päivinä, mutta me ollaan myös vähän päivänlasku äärillä tällä hetkellä marraskuussa Suomessa. He pelkäävät Herran nimeä ja päivän koittamilla hänen kunniaansa, sillä se tulee kuin padottu virta, jota Herran henki ajaa eteensä. Ja sana kunnia hebreaksi tarkoittaa shekeina sana, se on sama kuin kirkkaus. Hänen kirkkaus, hänen kunnia tulee kuin padottu virta, jota Herran henki ajaa eteenpäin. Eli se standardi, mitä Jumala nostaa, niin se on itse asiassa sinä ja minä pyhässä hengessä. Kristuksen ruumis viimeisinä päivänä, niin on se standardi, mikä maailma näkee. Tämä maailma näkee Jumalan totuuden meissä, Kristuksen meissä, kirkkauden toivo. Halleluja, halleluja. Shokomama seke keras Jeesus nostamisesta. Kiitos nosta korotuksesta. Kiitos nosteesta. Halleluja, halleluja. Mitä haluat nostaa Suomessa? Shukaranana sakara. Kiitos nostat jokaisen henkeä. Korotat jokaista henkeä. Jokaista henkeä, joka tämän äänen kuulee Jeesuksen nimestä kohota. Halleluja, shokarande di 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 shikarandanane se Kristus meissä. Shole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 l
tässä todistaa, meidät todistaa sitä, että me ollaan vanhuskaita. Me ei olla kurjia ja syntisiä, se entinen elämä on, vaan me ollaan vanhurskaita, Kristus meissä. Juu, pyhänkin todistaa. Shika rala li shika ba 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 ba. Ylempänä kaikkea hallitusta, kaikkea valtaa meidät on asetettu taivaallisiin Kristuksessa. Halleluja, hän on kaikki laittanut meidän jalkojemme alle. Me ollaan enemmän kuin voittajia kaikessa. Hänen kauttaan. Hänen kautta, joka meitä rakastanut. Halleluja, shukuratasi. Tashuk, te nää totuudet todellisiksi ihmisen sydämen. Shiba pa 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 re pa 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 Fem para mandarendo, fem para mandarendo, querido Senhor, querido Senhor. Fom para mandores, herkeä kuulemaan Herran ääni, nopeita tekemään muutoksia. Herkkiä kuulemaan Jumalan ääni. Sä ehkä ennen olit jästipää, mutta et ole enää. Sä oot nyt sävyisä ja nöyrä. Niin kuin sun hyvä paimen, joka sanoo, että tulkaa minun luokseni. Kaikki työtä tekevät ja raskautet. Hän on antanut meille levon. Halleluja. Sävyisä, nöyrä, hiljainen sydämeltä. Aika elää hengellistä elämää. Hengellistä elämää. Hengellistä elämää. Sä voit nähdä sun puolison ihan toisella lailla. Sä voit alkaa nähdä sun puolison arvokkaana, kallisarvoisena lahjana, jota sä saat siunata ja palvella ja auttaa. Puhua elämää hänen ylleen.
Sun puoliso ei ole sun vihollinen. Amen. Herra tekee työtä. Mä vaan näen, että Herra oikeasti auttaa jotakuta. Jotakuta nyt, joka on avioliitossa. Sun puoliso ei ole sun vihollinen. Me ette kutsuttu oikeasti palvelemaan toinen toisiamme. Halleluja. Me seurataan meidän Herran esimerkkiä, joka antoi itsensä. Me annetaan itsemme epäitsekkäästi palvelemaan. Tiedätkö, sun avioliitto voi tänä iltana tehdä ihan loistavan täyskäännöksen hyvään suuntaan. Sä rupeatkin sun Herran esimerkin mukaan. Annat itsesi palvelemaan. Täällä on muutama, jotka on pettynyt siihen, että joku ei tehnyt niin kuin sä odotit, että he olisi tehnyt. Mutta tiedätkö, sä voit kääntää sen tilanteen oikeaan suuntaan. Sillä lailla, että sä rupeat tekemään. Sä annat itsesi epäitsekkäästi. Ja otat oman paikkasi. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Hei sisar, mitä Herra puhuu sulle? Mitä sä koet? Jotain tapahtuu kuitenkin. Jotain tapahtuu. Kiitos Herralle siitä. Halleluja. Ei väellä eikä voimalla, vaan hänen hengellään. Halleluja. Voi olla rehellisiä Herra edessä. Hän tietää kaiken joka tapauksessa. Ja sit lähtee eteenpäin. Halleluja. Halleluja. Herra vahvistaa avioliittoja. Herra tekee työtä. Vahvoja avioliittoja tässä seurakunnassa. Vahvoja perheitä. Pitää sun puolisoa kädestä kiinni ja rukoilla. Ja helvetti säikähtää, että taas kun ne rukoilee sen. Vihollinen yritti kaikkensa, että saisi aikaa jotain riitaa. Ei onnistu. Edelleen ne rukoilee. Ja jos sä oot sinkku, niin ei tarvitse tuntea oloansa huonoksi. Sä voit olla vaan yhtä mieltä Jumalan sanan kanssa ja yhtä lailla rukoilla väkevästi. Rukoilla väkevästi. Halleluja. Herra vie meitä uusiin korkeuksiin. Uusiin korkeuksiin. Uusiin korkeuksiin. David rukoili, että jos on jotain minussa, mikä ei vie ikuiseen elämään, Herra, tutki minua. Me voidaan antaa pyhälle hengelle pääsyä. Herra,
rakas Pyhä Henki, sä voit auttaa mua. Mä en halua jäädä vaan itsepäisyyttäni ja itsekeskeisyyttäni. Siihen, missä mä nyt olen, vaan Herra. Auta mua. Auta mua eteenpäin, kun mä otan askeleita kuuliaisuudessa. Tee työ, jonka vaan sä voit tehdä. Halleluja. Mäkin oon huomannut tässä, kun meillä on aina otettu askeleita eteenpäin. Ja aina huomaa, että no niin, taas pitää kasvaa. Ja pitää muuttua. Että Herra vie meitä aina eteenpäin. Pitää vaan ottaa syvää henkäysiä, ei muuta kuin vaan askeleita lisää. Taas muututaan. Just kun ajattelin, että olipa projekti, niin sitten ei muuta kuin vaan. Taas muututaan, nöyrytään. Lasketaan kaikki Herran eteen ja hän jatkaa työtä. Eikö niin? Joka päivä me muututaan. Me jatkuvasti muututaan. Mulla on taas niin kuin viimeisen 2 viikon jälkeen monta asiaa, missä pitää mennä ihan uudelle tasolle. Ei voi mennä sillä, mikä oli vuosi sitten. Ja tiedätkö, kaikki ei tykkää siitä, kun sä muutut enemmän Jeesuksen kaltaiseksi. Jeesus ei ollut kiva. Hän oli täynnä rakkautta, armoa ja totuutta, mutta hän ei ollut kiva. Ihmisillä on uskonnollinen käsitys Jeesuksesta. Kun sä muutut niin kuin Jeesus, niin sä voit joskus tehdä nuorista ruoska ja alkaa jahtaamaan pankkiireja ja kääntämään pöytiä ylös alas. Se voi yllättää jonkun sun lähellä, kun sä saat tarkkuutta ja terävyyttä hengessä. Koska jotkut ihmiset sun ympärillä tykkäs susta semmosena, kun sä ennen olit. Ja ne yrittää tulla sorkkimaan ja kaivamaan susta esiin sitä, että eikä lähdetä juhlimaan. Sä oot silleen, että ei lähet. Mulla on sellaiset juhlat, joista sä et tiedä mitään. Jatkuvasti käynnissä. Ja mä en halua ottaa kellarikerrokseen hissiä nyt, kun mä oon näin korkealle jo tullut. Amen. Amen. Aina se ei ole ihan tämmönen, se voi olla jossakin muulla alueella, mutta oikeasti vihollinen aina koittaa sorkkia ja saada meitä. Halleluja. Amen. Mutta me mennään eteenpäin. Se on vielä laulu. Kohota sun ääni vielä. Annetaan kaikki kunnia Jeesukselle. Kaiken luonut on valtias kuningas.
loppu ja lähdetään iloiten, lähdetään riemuiten. Hänen läsnäolossaan on ilo ja riemu ja ylistys ja kiitoksen kanssa. Ja huomenna jatketaan 9:00–8:00 lähetys. 8:15 rukous, aamurukous, 8:15–9:00 aamurukous ja sitten illalla samaan aikaan 6:00. Kiva kun katsoit netistä joka ilta 6:00 vielä tämä viikko ja sitten vielä 2 seuraavaa viikkoa. Meillä on erityinen rukouksen aika. Voit tulla mukaan, kun tullaan yhteen, yhteiseen rukoukseen, niin siinä on voima. Voima myös, tervetuloa tänne sydämellisesti, tervetuloa perjantaina naisten ilta. Ja lauantaina Love, Sex and Dating-sessio. Halleluja. Mutta onko valmiita bändi? Oliko meillä muita bändiä jäseniä tänään? Ei. Kaikista kansaa.
uutta sukupolvea.